Hyvää iltoa jokaiselle. Joo, kohta alkoi 7 uutisetkin ja tässä kävin just suikussakin jo ja tälleen. Joo. Tuossa vähän asioita hoitelemassa vielä ja tälleen. Joo, entä ja aloittaa sitä työkokeilua, kun. Luultavasti pääsen takaisin entisen työhön lehdenjakajaksi, ihan palkkalistoille ja tälleen. Siinä ei menetä onneksi eläkettä ja kun se on niin vähän sitä tulloa sekin ja tälleen. Mutta palata videoiden ääreen ja toivotan kaikille aikanaan hyvää yötä. Eiku morjens!